Ai mikä tässä kestää? Pakko soittaa ambulanssi. Et sä tiedä, tänä on nenäpäivä. Nenäpäivä. Mikä? Joo rouva, tänä on nenäpäivä. Mikä hito? Mikä ne? Mun pakko soittaa ambulanssi. Eli 50 ei. Markkaa haluaisin lahjoittaa. Halo? Halo? Hei, olisiko kellään heittää kolikoita, kun mulla loppui just aika tossa. Mä olin just lahjoittamassa. No ei! Hei, hyvään tekeväisyyteen, hei. Kiitti. Hei, kiitti sikana. Kiitos. Oho. Mulla meni lapsivesi. Soita ambulanssi. Hei rouva, ihan oikeesti. Täällä on ihmisiä, jotka tarvii apua. Joo. Eli 67 markkaa lahjoittasin. Joo.